Nyt päästään liikkeelle. Anna mennä Hannemari Latvala vai kaikki sieltä ulkoreunalta radalta 8. Tässä painetaan menemään. Naivuva tulee voistavasti. Samoin tulee Sumare. Ja tulee 7-0-5 tämän erän voittoon. Latvala Jussu tällä kaudella 24-04. Nyt katsotaan sitten minkälaista vauhtia tässä Latvala painaa. Latvala tulee kuitenkin voittoon ja mikä on sitten aikaa? Latvala vie tämän 23-32. Aivan mieletön parannus kyllä Latvalalla omaan ennätykseensä. Kuvitelkaa 24-04 ennen tätä kautta. Kyllä ratakautta, ulkoratakautta odotanut vesikielellä, mitä se pitää sisällään. Päällimmäisenä oikeastaan tältä kesältä jäi mieleen universiaadit siellä. Kunnon ajoitus osuu aivan kohilleen ja sekä se neljäs tila sataselta että toinen sija 200 metriltä niin jäi kyllä ihan yksiksi parhaiksi kokemuksiksi tältä kesältä. Finnish student Hannemari Latvala, fourth in the 100 meters yesterday. Sain itsestäni parhaan mahdollisen siinä tilanteessa kyllä irti ja se oli ihan uskomaton fiilis sitten maalissa, kun tajusin, että ei vitsi, että tää kanto loppuu asti ja olin toinen ja kyllä se oli ihan huikea fiilis. Kimberly Hyerson racing away. She really had to race though because Hannemari Latvala really pushed her off the bend. Latvala really coming of age in this championship. Erinomainen startti. Hannemari Latvala tulee ykköspaikalla. Sitten kun aloittaa Duncan nousunsa, vielä on Latvala kolmen parhaan joukossa. Täytyy puristaa loppuun asti. Hyvältä näyttää Duncan, Danua, Latvala. Jaksaako puristaa loppuun asti? Kärkikolmikon paikkaa tarjotaan ja suomalainen ottaa sen. Menee suoraan välieriin. Hannemari Latvala on tässä erässä kolmonen. Minkä verran mietit tai ehdit kokea sitä, että siinä oli aika kovia naisia rinnalla? No en kyllä oikeastaan yritin ottaa sen positiivisen siitä ja en kyllä sit kun telineiden taakse menin, niin en muistanut yhtään, että ketä siellä on. Välierässä juokseminen MM-kisoissa ei ole suomalaiselle pikajuoksijalle ihan joka päiväistä herkkua, niin minkälainen kokemus tämä iltajuoksu oli? Kyllä tämä oli tosi hieno kokemus, että ihan loistavaa olla täällä ja kyllä voi olla tyytyväinen. And the delighted Hannemari Latvala, she takes silver in the 200 meters. Ihan se uran päätavoite on oikeastaan juosta Riossa olympialaisissa ja siellä edetä eteenpäin. Ensi kesää jos ajatellaan, niin ehkä se on se EM-kisa, mikä on se suurin tavoite. Ja siellä ihan jopa finaalipaikkaa haen, niin se on nyt toinen semmoinen tavoite tässä, mutta tosiaan Rio sitten semmoisena isona unelmana ja pitkän tähtäimen tavoitteena. Not often you see a Finn on a sprinting podium. It's good to see that here at the World University Games.